Olet kadonnut keskellä yötä, räpylöittäsi lapsen vaieni lähtösi myötä. Hei Dodo Sorsa, jäi karttasi yöpöydän alle, sinun pelkään eksyvän yksin maailmalle. Kierrätkö kanssa raidallisen matka-arkuun, läpi närpiön piikien köyliön särmarkuun? Tiedätkö, että kohta on syksy ja halla, yöt ovat liian kylmiä kaikkialla. Hei köyliön pöllöt, oletteko kuulleet Dodosta? On kadonnut Dodo lintu kodosta. Hei radiota töllöt, etsintä kuulutuseetteriin, saa muuten Dodo haulin höyheniin. Hei Dodo Sorsa, on höyhen pehmeä hellä, se kutittaa kun sitä pyörität kammenellä. Hei Dodo Sorsa, minä kökötän portaiden päässä, voi miten sillä pöhkö selviät pakkassäässä. Vai? Taito. Taito sekin. Hai. Vielä taiteillaan.